Digitaalisiin TV-lähetyksiin siirtyminen näkyy selvästi Varkaudessa toimivassa DigiTV-infossa. Palvelukeskukseen tulevien puhelujen määrä on noussut kesän aikana rajusti. Päivittäin vastataan jopa yli 1000 puheluun. Digiajan lähestyminen näkyy myös kaupoissa. Digisovittimien myynti on kiihtynyt viime kuukausina. Varkautelainen pariskunta etsi tänään mökkitelevisioon sopivaa sovitinta. Kauppa jäi kuitenkin vielä tekemättä. Kyllähän se, kun siihen pääsee sisälle, niin jotenkin osaa, mutta vielä vähän on ovollaista meikäläistä. Digiajan lähestyminen on pitänyt puhelimet kuumina valtakunnallisessa DigiTV-infossa. Noin 4 vuotta toimineessa keskuksessa annetaan neuvontaa joka päivä 12 tuntia. Viime aikoina viikossa on tullut jopa 8000 puhelua. Kyllähän niitä puheluita ihan selkeästi tulee enemmän kuin mitä aikaisemmin, että nyt varsinkin kun tässä ei enää ole kuin se 14 päivää jäljellä, niin kyllähän sitä kiirettä piisaa. DigiTV-tietoutta jaettiin tänään myös Kuopion torilla. Tapahtuma herätti runsaasti kiinnostusta. 2 viikon päästä alkava digiaika näkyy myös liikkeiden kodin tekniikkaosastoilla. Erilaisia sovittimia myydään nyt kiivaasti. Tällä hetkellä menee ehkä enemmän noita perusbokseja, ihan vastaanottoon tarkoitettuja. Tallentavien aika tuntuu olevan vielä monella sitten niin kuin mietinnässä ja harkinnassa, että nyt halutaan vaan siirtyä digiaikaan ja saada ehkä mahdollisesti nämä maksukanavat sitten näkyviin. TVn katsojissa digitaalisiin lähetyksiin siirtyminen herättää monenlaisia tunteita. Kysymyksiä riittää. En tiedä, se tuntuu vähän joten niin, että entisellekin olisi kyllä pärjännyt, mutta on se varmasti, niin, jotka haluaa paljon katsoa niitä kanavia, niin semmoisille ihan hyvä.